Moi kaikille, mä oon siis Eeva ja ajattelin tehdä videopostauksen nytten. En oo ikinä ennen tehnyt mitään semmoista kunnollista, jos mä olisin tälleen naamaten puhunut. Ihan vaan sen takia, että mulla ei mitään kuvia nyt blogilla laitettavana. Ei oo oikein ollut kamera mukana. En oo kauheasti viittinyt kanniskella, kun mulla ei ole linssisuojasta ollut siihen, paitsi nyt kyllä tuli postissa, mutta oli väärän kokoisia. Yhteen mulla on 3 putkea. Ja nyt on 2, mutta siinä jota mä käytän yleensä, siinä ei ole nyt linssisuojasta. Niin mulla on sitten nyt vaan tää pitkä putki, jolla mä nyt kuvaan. Ja kiinteä 50, joka onkin sitten vähän hankalampi. Ja mä ei mulla ole oikeastaan mitään asiaa. Nyt on perjantai, kello on 6:15. Ja mä oon kotona yksin perjantai-iltana. Tytöt on, oon tänään noitten Sonjan ja Iirin kanssa. Piti olla Nea ja Annikankin kanssa, mutta Annika on Linnanmaalla ja Nea on vähän kipeä. Että silleen. Ja sitten tulee meille, munkin piti mennä Linnanmaalle, mutta se vähän jäi, koska oli vähän muuta menoa. Ja niin. Mitä en mä oo kyllä paljon nyt oikeastaan tehnyt. Koulu loppui 3 ja mä tulin kotiin ja silleen mun piti kuvata se iPhone My Day, mutta aamulla mä unohdin ja sitten mä muistin siinä vaiheessa, kun mä olin ollut koulussa monta tuntia ja en sitten oikein viittynyt jaksanut sitä tehdä. Ja mitäköhän mä voisin, mulla on siis hiukset, en tiedä näkyykö, mutta tulee ällöstuponnatilla takana, koska tästä on suoristanut koko hiukset, mutta ne on sitten kihartonut taas. Sitten, mitäköhän? Nyt on siis perjantai ja huomenna on lauantai ja huomenna lauantaina mulla on riparitapaaminen 12.4. Se on aika huono juttu. Mä en ripari vaikuttaa ihan kauhealta. Siis silleen ihan suoraan sanottuna mua ärsyttää, että mä menin sinne. Koska sinne pyrki aika moni mun kaveri, mutta ei sitten päässyt. Ja on siellä mulla siis pari kyllä kivaa kaveria juu, mutta ei mitenkään kauhean paljon. Juu. Sitten mulla on sunnuntain ratsastuskisat Niihamassa. Toivottavasti ne menee hyvin, koska ne on mun ekat kisat Rollen kanssa missään muualla kuin kotona tai Vahannassa. Ja ei mulla oikein paljon käyty, ei mulla itse asiassa käyty kertaakaan niinku Kopinkaan ratsastamassa, että mä oltais lähdetty Kopin kanssa ratsastamaan jonnekin. Mä sitten tiedän, että mun koko päätös ja mulla on niin huono. Ja niin, yksi asia mun pitää näyttää, tai siis mä en kyllä tiedä. Mulla on tämmönen, ne joilla on iPhone tietää, tää on tämmönen Big Day Counter, jossa niinku just näkyy kuinka pitkä aika johonkin on. Ja meillä on nyt 2 viikkoa, 14 päivää meidän Levin matkaa. Lähdetään 2 viikon päästä perjantaina Leville. Ollaan siellä meidän tyttöjen kanssa perjantai lauantai junalla. Mä, Roosa, Julia, Iirison ja Joonas, Kalle ja Liinus. Ja sitten äiti ja isä ja me ollaan siellä sen viikon. Tulee ihan sikakivaa. Meillä on se mökki silleen kivasti keskellä rinnettä ja sit siellä on paljon huoneita ja ulkoporejamme ja kaikkea tosi hauskaa. Tuskan kyllä tulee ihan sikakivaa. Ja mä kyllä tiedän missä semmoista mä voisin hypätellä. Mulla on siis ihan sikapaksut hiukset. Mä en kyllä tiedä näkyy, koska mä oon suoristanut nää. Mulla on semmoinen kauhean pehko. Mä en oo käynyt kampaajalla oikeesti ainakaan vuoteen. Ihan rehellisesti sanottuna ja mulla olisi kyllä vähän tarvetta. Nää on vähän tämmöset. Kasvanut nää on kauheasti. En kyllä tiedä, en mä ikinä ennen tehnyt mitään kunnollista videoa minnekään, niin mä oikein tiedä mistä mä voisin selittää. Mä voisin näyttää vähän pari uutta juttua. Mulla oli tänään koulussa tämmöinen paita, jonka mä sain Sonjalta. Siis lainaksi, en saanut omaksi. Tää on ihan sika ihana. Tämmöinen Ownin ruutupaita. Se on kyllä koko 40. Sen näkyykö, mutta on koko 40. Se on vähän reilu, mutta ihan siis sinä tosi hyvä. Tykkäsin ihan sikana. Ja sitten mulla on en mä tiedä, en mä ostanut kauheasti mitään viime aikoina. Mä koitan nyt vähän säästää rahaa, mutta meillä kävi viime viikonloppuna. Julia oli täällä, meillä kävi vähän semmonen juttu, että meni vähän enemmän rahaa mitä oli pitänyt ja mä oon nyt vähän auki. Mutta
Mä yritän saada meidän akvaaria myytyksi, niin akvaarioon, jos mä sillä saisin vähän rahaa.